Tervetuloa tähän vuoden ensimmäisen ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja asiantuntija vieraanani on Pekka Sartola. Tervetuloa. Kiitoksia, oli ilo jälleen olla teillä. Kun joulukuun alkupuolella tai puolessa välissä teimme ohjelmaa, eli noin kuukausi sitten, niin on varmaan tapahtunut enemmän tässä meidän aihepiirissämme asioita kuin koskaan aikaisemmin. No joo, kyllähän tämä maailma on muuttunut aika paljon ja ehkä kaikkein vähiten juuri siksi, että Yhdysvallassa valta vaihtui, joka on sitten tuonut jo ennen kuin tuo tapahtuma oli ja saatiin sitten sen jälkeen huomattavasti muutoksia. Joo, siinä ilmeisesti oli sellaiset, voisiko sanoa, kahden vallan muutos, joka heijastui sitten aivan siinä muutamia päiviä ennen vallanvaihtoa, niin hyvin vastakkaisina päätöksinä ja ilmiöinä. Se on aivan totta. Ja kyllähän asiantuntijat, jotka ovat seuranneet Yhdysvaltain politiikkaa, niin toteavat, että tällaista vallanvaihtoa, etenkin se seremonia tuolla 20. päivä, niin, ja Trumpin puhe siinä, niin se loi aivan tällaista uutta imagoa, uutta ilmettä koko Yhdysvaltain presidentilliseen käyttäytymiseen. Milloinkaan ei sillä tavoin ole esitelty itseään uutena presidenttinä. Jos ajattelee sitä tavallaan sitä Clintonin kautta ja sitä arvomaailmaa, mitä hän edusti. Siis Obaman. Obaman, mutta jota tämä rouva Clinton, Hillary, olisi jatkanut. Kyllä. Niin, sitä arvomaailmaa, niin että se ei onnistunut tämä jatkumo niin kuin Obaman jälkeen samalla linjalla, niin se olikin aikamoinen niin kuin, vaikea heidän ymmärtää ja sietää. Ja näyttää olevan hyvin suurelle osalle maailmaa aivan yhtä vaikeaa. Että se on selvää, että kun Obama tuli aikanaan 8 vuotta sitten, niin hän edusti jälleen muutosta, jotain George Bush olisi taas ei ollut onnistunut saamaan aikaan. Ja aina näyttää siltä, että tällainen 8 vuoden välein toistuva muutoksen haku, se inspiroi äänestäjiä sitten etsimään jotain uutta. Tavallaan oltiin jo kyllästytty siihen, mitä demokraattinen linja, siis lähinnä Obama ja myöskin Hillary Clinton, joka oli hänen aisaparinaan monesti siinä, he edustivat. Ja jos ajatellaan sitten sitä tilanne tapahtui noin viikkoa ennen vallanvaihtoa, niin tämä turvallisuusneuvoston ratkaisu, niin se oli aika yllättävä. Ja nyt kun tänä päivänä ajatellaan tätä, niin tulee mieleen, että oliko Israelissa sellainen todellinen pelko, joka sitten kääntyykin ehkä toisinpäin. No itse olen näkemässä sen tapahtuneen näin, että se sanotaan kuin se paha, minkä se sai aikaan tuo 23.12.16 tapahtunut turvallisuusneuvoston päätös, jolla siis tuomittiin laittomiksi Israelin, Itä-Jerusalemin ja Länsirannan siirtokunnat, niin se sai aikaan sellaisen reaktion, jolla palestiinalaispuoli ilmeisesti ajatteli, että nyt he saavat kaiken muunkin neuvottelematta Israelin kanssa yhtään mistään. Ja se oli selkeästi virhearviointi, koska se poikikin niin voimakkaan vastustuksen myös USA:n kongressissa, joka sitten heijastui muun muassa tähän suurlähetystötapaukseen, josta varmaan puhumme vielä, ja ennen kaikkea sitten siihen, että asiat eivät olekaan niin yksiselitteisesti laittomia kuin he ovat itse kuvitelleet. Kun ajatellaan tätä Suomessa olevia Israelia rakastavia kristittyjä, niin ne olivat todella huolissaan, että kun sitten oli tulossa tämä Ranskan Pariisin kokous ja mahdollinen turvallisuusneuvoston uusi kokous, jossa olisi julistettu tai Palestiinan valtiona, niin tällaiset uhkakuvat pelotti kyllä aika lailla. Se on ihan totta juuri, ja lähinnä siihen varmasti palestiinalaiset olivat tähdänneetkin. He olivat sponsoroineet ja tietysti lobbanneet tätä kokousta jo hyvin pitkään aikaisemmin. Muun muassa Abbas oli lähettänyt jokaiselle tuon Pariisin kokouksen osallistujavaltiolle kirjeet, jossa hän pyysi nimenomaan tähdentämään sitä kahden valtion mallia. Ja sitten toisena argumenttina, joka ilmeisesti nousi sitten jälkeenpäin voimakkaammaksi, Israelin tai Trumpin ilmoittama suurlähetystön siirtoa Tel Avivista Jerusalemiin, jota ne pelkäävät ilmeisesti vieläkin enemmän. Ja kumpikin näistä asioista sitten tavallaan kääntyikin heitä vastaan siinä mielessä, että Obama
käänsi takkinsa nyt tällä kertaa sitten oikein päin, ja John Kerry, joka siellä sitten edusti Yhdysvaltoja, niin tavallaan kääntyikin puolustamaan Israelia ja esti tietyt päätöslauselmat siinä ja sanamuodot, jolla tuon kokouksen päätöslauselma olisi viety sitten turvallisuusneuvostoon. Ja hän ilmoitti jo etukäteen, että sinne ei kannata viedä, koska USA ei tee mitään Israel vastaista päätöslauselmaa enää Obaman kaudella. Täytyy olla aikamoinen järkytys sitten se Pariisin kokouksen lopputulos. Se oli heille pettymys ehdottomasti, ja se on nostanutkin heille tällaisia voimakkaita reaktioita ja äänensävyjä, jossa sitten syytetäänkin jo Trumpia kaikenlaisista mahdollisista asioista, lähinnä juuri kansainvälisen oikeuden mitätöimiseen liittyen ja sitten tämä, joka liittyy puolestaan suolähetystökuvioon. Että kyllähän siinä sellaisia reaktioita oli, joita itse ajattelen mielessäni, että olisi ehkä ollut parempi jättää sanomatta, koska Trump ei vaikuta sellaiselta johtajalta, jolle palestinalaiset tulisivat lyömään nyrkkiä pöytään ja sanoivat, että miten hänen tulee tehdä ja käyttäytyä. No, jos ajatellaan näitä seurausvaikutuksia nyt, kun tämä valta vaihtui ja myöskin linja vaihtui, niin minkälaisia lyhyenkin tähtäimen, sanotaan vuoden kahden tähtäyksellä, niin seurauksia tulee olemaan ensinnäkin Israelille ja puhut tästä suurlähetystöstä ja siihen liittyvistä mahdollisista tunnekohuista? No, ensinnäkin tämä turvallisuuspuoli, itse asiassa jonka Obama jo kyllä aloitti viime syksynä, kun hän teki tämän, tai nuji kongressissa läpi sitten tämän valtavan 30 miljardin dollarin apupaketin, joka oli todella iso asia Israelin turvallisuudelle, siis 10 vuotta eteenpäin, tuonne aina vuoteen 2027 saakka. Se oli jo sellainen signaali, joka oli erittäin positiivinen. Ja nyt sitten, kun Trump on ilmoittanut jo vaalikampanjansa aikana ja myös sen jälkeen hyvin useasti, että hän tulee sitoutumaan voimakkaasti Israelin turvallisuuteen, puolustamiseen, se on heidän ainoa kunnon ystävänsä Lähi-idässä, ja vastaavasti myöskin hän tulee tarkastelemaan hyvin kriittisesti Yhdysvaltain ja tätä Iranin välistä suhdetta siinä, kun tehtiin tämä ydinohjelmasopimus B5+1 maiden kanssa. Eikä ole kaukana ajatus, että hän sanoi, että Yhdysvallat voi siitä jopa irtaantua, joka tarkoittaa sitä, että hän asettuisi hyvin voimakkaasti Irania vastaan. Ja motiivit ovat tietenkin se, että Iran jatkuvasti edelleenkin esittää voimakkaita uhkailuja juutalaisvaltion tuhoamiseksi, joka on siis Trumpille ehdottoman tärkeä kysymys, ja hän on sen puolustamiseen sitoutunut. Mitä se saa aikaan sitten näissä muissa sopijapuolissa? No, EU:n puolelta tietenkin, joka siinä on lähinnä sitten Venäjän ja Kiinan ohella toinen osapuoli, he ovat ilmoittaneet, että Yhdysvaltain irtaantuminen siitä ei muuta heidän, siis EU:n näkemystä eikä Venäjän eikä Kiinan suhtautumista tähän sopimukseen. Mutta kyllä tosiasia on kuitenkin, että sillä on väistämättä vaikutuksia. Sillä Yhdysvallat oli tuon koko sopimuksen puuhamies, takuumies tavallaan, ja ilman Yhdysvaltoja sitä ei olisi milloinkaan syntynyt. Ja sitä on pidetty jo puolet Yhdysvalloista ja suurin osa kongressin jäsenistä piti sitä fiaskona jo siinä vaiheessa, kun se tehtiin. Ja nyt jälkeenpäin on todettu, että Iran on toistuvasti rikkonut niitä sääntöjä vastaan, kuitenkin vaikka sillä on vapautettu näitä sanktiovaroja. Varmaan se, että tämän 10 vuoden aikana, mitä tämä sopimus on voimassa, niin sieltä hän ei pystytä kontrolloimaan niin, että mitä siellä tämän 10 vuoden aikana oikeasti tehdään. Ei todellakaan, koska se sopimus pitää sisällään sellaisia porsaan reikiä Iranin kannalta, että heidän ei ole missään nimessä pakko päästä IAEA-tutkimusryhmiä kaikkiin paikkoihin. Ainoastaan niihin, mitkä on lueteltu ja sovittu. Ja tämän aikana voidaan tehdä sitten uusia maanalaisia bunkkereita ja säiliöitä, missä sitten rakennetaan ja rikastetaan urania tai jatketaan ydinohjelmaa. Sitä on lähes käytännössä lähes mahdotonta valvoa. Kun tässä puhuttiin tästä suurlähetystön siirrosta, ja se on näyttänyt ainakin Appasia, en tiedä varmaan Hamasia, mutta yleensäkin sillä puolella, niin aikamoista suuttumusta ja uhkailuja, että lähtee niin kuin veri virtaamaan, jos lähetystö sinne päätetään tuoda. Joo, kyllä, ja se on tietysti iso asia, koska siihen liittyy samalla sen asian tunnustaminen, että Yhdysvallat tunnustaa silloin myös
Jerusalemin Israelin valtion jakamattomaksi pääkaupungiksi. Tämä sana jakamaton oli mainittu tuossa kongressin sitä säätävässä laissa. Tähän on aika erikoinen tämä prosessi, sillä siis vuoden 1995 Oslo kakkossopimuksen jälkeen, joka tehtiin siis muistaakseni syyskuussa, syksyllä kuitenkin, se allekirjoitettiin. Ja sen jälkeen joulukuussa kongressi sääti lain, jonka mukaan suurlähetystö tulee siirtää Jerusalemiin, Israelin pääkaupunkiin. Laittoi siihen kuitenkin tällaisen waiver-nimisen pykälän, joka tarkoittaa sitä, että kukin Yhdysvaltain presidentti voi, jos katsoo tarpeelliseksi ja vetoaa kansalliseen turvallisuuteen, siis Yhdysvaltain kansalliseen turvallisuuteen, hän voi siirtää tuon lain toimeenpanoa aina puolella vuodella kerrallaan eteenpäin. No, sitä ei ollut tarkoitettu alkujaan mitenkään manipuloitavaksi, vaan silloin elettiin 1995, elettiin aikaa, jolloin uskottiin ja toivottiin, että nyt tämä kahden valtion malli, rauha rakentuu ja etenee, jolloin myös nämä A, B ja C-alueet tulevat aikanaan täyttymään siinä sopimuksen tarkoittamassa merkityksessä. Näin ei ole koskaan käynyt. Ja siksi jokainen presidentti, siis Bill Clinton, jonka aikana se tehtiin, George W. Bush jatkoi ja Obama, ovat jokainen kahdesti vuodessa siirtäneet tätä sopimusta tavallaan eteenpäin. Obama teki se viimeksi joulukuun 1. päivä viime vuonna, jolloin toukokuun loppuun saakka tämä siirto on voimassa. Ja heti kesäkuun 1. päivä, jos Donald Trump ei tee yhtään mitään, niin sopimus astuu voimaan ja suurlähetystö on pakko siirtää, koska heillä on siitä lakisääteinen velvoite. Kuukauden vaihde, touko, kesäkuu, se tulee olemaan kyllä hyvin kriittinen ja voi syntää hyvin spontaania reaktiota. Se on aivan varmaa. Täytyy muistaa myös, että siihen liittyy voimakkaita uskonnollisia näkemyksiä. Joo. Ensinnäkin tietenkin Jerusalem, heidän 50-vuotisvapautumispäivä Jordanian miehityksestä osuu heti kesäkuun alkuun. Ja sitten myöskin tämä vuosi 5777, jota parhaillaan Israelissa eletään. Ja ne voimakkaat messiasodotukset, jotka liittyvät siihen. Ja myöskin sitten koko Jerusalemin kysymyksessä, kun sitä, jos siitä tulee lähetystökaupunki, niin se tarkoittaa myös se, että se on jakamaton kaupunki, jolloin myöskin temppelin rakentajat, jotka puhavat sitä kolmatta temppeliä, saavat taas vettä myllynsä. Kyllä nämä poliittiset ja uskonnolliset jännitteet nousevat jo päivä päivältä, mitä lähemmäksi kesä tulee. En tiedä, mutta minun mielestäni vaan on ollut, että voisiko se olla jonkinlainen taitekohta, että tämä psalmi 83 lähtisi jo toteutumaan. Ei se mahdotonta ole, kyllä. Kyllä pakkohan heidän on vielä kerran yrittää tämän sodan tai sodan toteuttamista, tavoitteidensa toteuttamista. Se, että eivät tule siinäkään onnistumaan, niin se on tietysti aina ikävää, koska se ei ole pelkästään näiden sotaan osallistuvien asia, vaan siviilit siinä ensimmäisenä ovat sitten siinä, jotka menettävät kaiken tai sen vähän, mitä vielä sitten siihen asti on. Jos mennään hivenen vielä tässä taaksepäin, niin minusta tuntuu, että tämä, mitä Appasin ja PLO, mitä he valmistelivat, he luulivat tässä ihan toisella tilannetta, mitä tällä hetkellä näyttää, ja he myöskin konsulttien kautta koittivat saada tälle Hamasin ja Appasin PLOn puolelle jonkinlaista yhtenäisyyttä, joka nyt on vähän ollut säröllä, ja siinä on näyttänyt olemaan meillekin tuttuja konsultteja. Tämä on aivan totta, joo, kyllä. Itse asiassa se lähti sieltä viime syksyltä liikkeeltä, kun lähdettiin Unescon kautta sitten etsimään islamilaista historiaa, ja sitten tultiin YK:n puolelle ja islamilaistettiin koko temppelivuori, ja samalla sitten viime syksynä niin palestinaishallinto ilmoitti, että aikovat järjestää vaalit. Tavoitteena yhdistää nämä Fatah ja Hamas ja järjestää vaalit sitten tämän kevään aikana. Siitäkin näyttää olevan taas toteutumiset hyvin kaukana, mutta on se aina mahdollista. Ja sen lisäksi vielä sitten he halusivat tämän yhdentymisen lisäksi ottaa siihen mukaan islamilaisen jihadin, jotta nousisi tällainen voimakas
palestiinalaisten sisäinen koalitio, joka olisi mahdollisimman yhtenäinen. Ja sellaista ei milloinkaan ollut tällaista yhtenäistä. Nehän riitelee jatkuvasti keskenään. Mutta nyt sitten CMI, eli Ahtisaaren johtama Crisis Management Initiative-yhdistys tai järjestö on asettunut voimakkaasti tällaisen rauhan neuvottelijaksi näiden ryhmien välille. Ja on rahoittanutkin sitä osittain. Ja tästä Israelissa ollaan tavattoman huolestuneita, sillä on hyvin perusteltua ajatella, että miten tällainen kolmen suuren terroristiorganisaation yhdistyminen voisi tuoda rauhaa Lähi-itään lähemmäksi, kun jokaisella näistä eri järjestöistä on peruskirjassaan ja ohjelmassaan tavoitteena juutalaisvaltion tuhoaminen. Eihän tässä voi niin kuin nähdä sellaista positiivista tulevaisuutta, että nämä yhdessä pystyisivät neuvottelemaan paremman rauhansopimuksen, kun heillä ei koskaan se ollut edes tavoitteena. Sehän on ihan selvää, että sillähän saataisiin vaan voimakkaampi terroristi kokonaisuus Israelia vastaan. Juuri näin. Tästähän se lopultakin ja loogisestikin ajatellen on kyse. Siis Fatahin peruskirjassa, joka on sama kuin PLO:n peruskirja, siellä on selkeästi mainittu ja edelleen löytyy pykälä, että vain aseellinen taistelu on oikea tapa valloittaa ikuinen ja historiallinen Palestiina takaisin sionistiselta miehittäjältä. Siis se on heillä vaatimus, eikä sitä milloinkaan sieltä poistettu. No Hamasin, eli muslimiveljeskunnan peruskirjasta nämä asiat löytyy vain, ne on vaan tulkittu, että islam tulee hallitsemaan ja ottamaan, syöksemään juutalaisvaltion pois tuolta alueelta. Ja islamilainen sihat puolestaan on ilmoittanut, että he eivät ole milloinkaan edes neuvottelemaan yhtään mistään. Mm. Aseellinen taistelu juutalaisvaltion tuhoamiseksi on heidän korkein päämääränsä. Jos nämä kaikki summataan yhteen, niin mistä sieltä löytyy elementti, joka etsii rauhanomaista ratkaisua kahden valtion mallia? En löydä sellaista mistään. Ja jokainen on vannonut, että he ei milloinkaan tule tunnustamaan juutalaisvaltiota Israelia. Juuri näin. Ja juuri nyt, kun Abbas valittiin taas uudelleen puhemieheksi, niin hän ilmoitti viime vuoden ihan loppupuolella, marraskuun 20. taisi olla, että hän ei tule milloinkaan tunnustamaan juutalaisvaltion laillisuutta. Se ei tule koskaan olemaan edes mahdollinen kysymys. Mm. Ja se on puolestaan oleellisin kysymys, mitä etsitään, kun kahden valtion mallista puhutaan. Mm. Se toisen täytyy tunnustaa toisen olemassaolo. Israel on valmis tunnustamaan heidät, kunhan sovitaan yhteisistä asioista. Palestiinalaiset eivät ole valmiita tunnustamaan ikinä, vaan he etsivät tunnustusta omille päämäärilleen YK:n ja näiden kansainvälisten organisaatioiden kautta, tarvitsematta neuvotella Israelin kanssa mistään. Ja elämme me aivan erikoisessa asetelmassa, ja nyt itse asiassa hyvin iloinen siitä, että Trump on tullut tuonne isännäksi taloon ja ainakin ohjeistaa nyt siitä Yhdysvaltain käyttäytymistä minun mielestäni oikeaan suuntaan. Mitä tämä turvallisuusneuvoston päätös siitä, että tämä Israelin nämä siirtokunnat ovat laittomasti sinne tehty ja tavallaan määritelmällä tuomittiin se koko juttu. Mitä nyt tämän uuden tilanteen jälkeen, kun Trump tuli presidentiksi ja tälle linjalle, niin mitä se, onko se kuollut kirja vai miten Israel pitää ottaa? Ainakin nyt näyttää viestit, että nyt ruvetaan taas rakentamaan sinne. Joo, mulla on vaikea edelleenkin ymmärtää sitä, sanotaan laiton miehittäjä, koska YK ja kansainväliset järjestöt, Punainen Risti ynnä muut, ovat määritelleet hyvin selkeästi tämän termin miehitys. Se on kahden itsenäisen valtion välinen asia, jolla kummallakin on tunnustetut rajat ja kumpikin on tunnustettu YK:ssa valtioksi. Vain tällaisen kahden välillä, kun tapahtuu joukkojen siirtoja rajan yli, silloin voidaan puhua miehityksestä, jos se jää pysyväksi. Tuolla alueella ei ole olemassa kuin yksi ainoa tunnustettu valtio, se on Israel. Siellä on Jordania miehittämä Länsiranta, Itä-Jerusalem, Syyria miehittämä Golan. Nämä alueet ovat niitä kiistanalaisia asioita. Samoin tietysti Gaza, josta Egypti ei ole tietenkään ollut edes kiinnostunut tuon rauhansopimuksen jälkeen. Niin tämä sana miehitys on täysin väärä termi, koska silloin sen käyttämällä tavallaan pyritään kumoamaan sekä kansainliiton päätökset että
YK:n päätökset, jotka on sidottu Kansainliiton päätöksiin jo vuodelta 2022, siis jo lähes 100 vuotta sitten, jotka on tunnustettu kansainvälisoikeudellisesti laillisiksi. Ei niitä voi kumota vain siksi, että ollaan tultu uuteen poliittiseen asemaan, jonka mukaan täytyy etsiä jokin tyydyttävä ratkaisu, mikä tyydyttäisi palestinaishallintoa, joka ei koskaan halua tunnustaa Israelia. Aivan. Ja kyllä ne asiat niin kuin täytyy asettaa oikeisiin lokeroihinsa, ei niistä päästä tällä tavalla puolittain pakottamalla puusta pidemmälle. Ja kun viimeinen asiallinen sopimus on mun ymmärtääkseni Oslo 2, jossa oli ABC-alueet ja tämä C-alue, mistä ne on rakentaneet, niin nehän ovat niitä, jonka on ihan ymmärrettävää, että rakennetaan. Kyllä, se on juuri näin ja ne on sovittu tuossa sopimuksessa, jonka takumiehenä oli YK, USA, Venäjä, Euroopan unioni, kaikki, kun käytännössä koko maailma, hyväksyi tämän tavoitteen, että sen jälkeen näitä rajoja voidaan siirtää vain yhteisellä sopimuksella, siis palestinalaisten ja Israelin välisellä sopimuksella. Ja Abbas on irti sanoutunut vuonna 2012 syksyllä tästä Oslo kakkosesta. Hän sanoi, että hän ei pidä sitä enää arvossa, eivätkä he ole sitoutuneet siihen. Ja tämä on mennyt läpi tällainen yksipuolinen vetäytyminen, joka tuossa sopimuksessa on mainittu, että sellaista ei saa tehdä. Siis kaikki he, mitä he tekevät, se on heille luvallista. Israelia vaaditaan toimimaan kaikkien sääntöjen mukaan. Joo. No nyt joka tapauksessa tilanne on sellainen, että seuraavissa ohjelmissa pystymme vähän konkretisoimaan vielä, mitä tulee tapahtumaan. Mutta näyttää nyt siltä, että niitä ainakin Jerusalemissa tullaan rakennuksia tekemään ja ilmeisesti uusiakin suunnitelmia. Joo, kyllä. Itse asiassa Jerusalemissa aika nopealla vauhdilla he kyllä siinä toimivat. Kun silloin, kun Trump valittiin, eli marraskuun 7.8. päivä, siis vaali oli selvä, niin sen jälkeen jo välittömästi Jerusalemissa ilmoitettiin, että he suunnittelevat näiden lähiöiden laajentamista. Nyt puhutaan siis jälleen rakentamisesta siinä mielessä, ne lähiöt, jotka tuossa Oslo 2-sopimuksessa Jerusalemin osalta hyväksyttiin, siis palestinalaisilla, jos minulla olisi kartta tässä, minä otan seuraavan ohjelman, otan kartan, niin näyttäisi, mitkä ovat sinisiä alueita ja mitkä ovat vihreitä alueita. Ja nämä siniset alueet, jotka ovat Jerusalemin lähiöympäristöalueita, niin ne ovat juutalaisille tarkoitettuja. Ja sinne on rakennettu näitä lähiöitä, Ramat Shlomo ja ne kaikki mukaan lukien, niitä laajennetaan. Ei tehdä mitään uusia alueita, mitkä olisivat palestinalaisten puolelle, vaan laajennetaan näitä vanhoja jo olemassa olevia. Joo. Ja tämä on se ydinkysymys. Niitä on 10 tällaista lähiötä, joita laajennetaan. Noin 560 asuntoa sinne rakennetaan. Ja täytyy muistaa, että Israelissa on hirvittävä asuntopula. Heillä on maahanmuutto, on positiivista, joten jonnekin ihmisiä täytyy sijoittaa. Aivan. Mitä sä ajattelet nyt, että kun näitä puukotuksia ja tällä autolla yliajamisia ja muita on tapahtunut tässä viimeisen puolen vuoden aikana erityisesti, tuleeko tällä alueella joku muutos? Onko se mikä veikkaus? Kyllä mä uskoisin, että nämä tulee lisääntymään, nämä terroristiteot ja iskut, puukotukset, autofaadat ja sala-ammunat ja tällaiset. Jossain määrin ne tulee lisääntymään. Mutta että mitään tulosta siitä ei kyllä synny, sellaista tulosta, jota niiden kautta toivotaan. Toki PLO, tai siis palestinalaismyönteinen kansainvälinen lehdistö ja heidän, ja muutenkin heidän kannattajansa intoutuvat tietenkin tästä sitten syyttämään Israelia kansainvälisillä foorumeilla, mutta kun ainoa sellainen foorumi, jolla niin kuin päästään jotakin tekemään, on YK:n turvallisuusneuvosto, enkä mitenkään usko, että Trumpin aikana siellä tullaan tekemään siis epäoikeudenmukaisia ratkaisuja Israelia vastaan, kuten Obaman aikana on tehty, niin ei siitä mitään hyvää seuraa. Siellä joutuu jälleen viattomat ihmiset taas maksamaan kaikesta, mitä ne fanaatikot saavat aikaan ja kuvittelevat, että sillä jotain saavutetaan. No Pariisissa oli yksi sellainen päätös, jossa tuomittiin nämä puukotukset tai terroriteot, mitä on tehty. Luuletko, että sillä päätöksellä on mitään merkitystä? No se kuuluu siihen samaan sarjaan. Itse asiassa tämä oli USA:n painostuksesta tuli tämä, että se täytyy nostaa hattua, että Obama oli tässä kohtaa kääntänyt sen takkinsa. Tuomittiin nämä terroristi-iskut, tuomittiin myöskin tämä kouluissa ja moskeijoissa jatkuva kiihotus, väärä historian opetus, ja vaadittiin niitä lopettamaan. Toki sitten samalla siinä
siinä vastapainoksi niin tämä Pariisin kokous tavallaan tarkensi ja hyväksyi sen lauselman, että tämä turvallisuusneuvoston päätös 2334 viime joulukuulta, niin se astuisi tavallaan voimaan tai sen painoarvo lisääntyisi. Mutta sillä oli nimenomaan tarkoitushakuisesti ajateltu, että se jatkumo olisi sitten turvallisuusneuvoston kokouksessa 2 päivää myöhemmin, jonne sitä ei koskaan sitten tuotu siinä muodossa. Ihan toinen asia. YK:n pääsihteeri vaihtui vuodenvaihteessa ja tämä nyt pois lähtevä, niin tuli ilmeisesti synnin tuntoon tai totesi, että Israelin vastaisia päätöksiä YK on tehnyt turhan paljon. Joo, se oli Ban Ki-moonilta oikeastaan ensimmäinen ulostulo ja 10 vuotta hän on siinä istunut, että olisi voinut sen aikaisemminkin jo todeta. Hän sanoi, että Israelin on kohdistettu yli suurta mielenkiintoa YK:n kokouksissa ja sitä on kohdeltu epäreilusti. Ja kun sanotaan siltä jakkaralta sanotaan, että on kohdeltu epäreilusti, niin se kyllä sillä on painoarvoa. Siis hän näin puhuu YK:n pääsihteeri. Toisaalta olisi tietysti voinut ajatella, että miksi hän ei toiminut asian hyväksi silloin, kun näki tällaista tapahtuneen. Tässä meidän aikamme meni. Ei päästy nyt lähitään sen enempää, mutta seuraavalla kerralla todennäköisesti. Kiitos Pekka tästä ja kiitos sinulle katsoja myös, että olit meidän mukanamme ja 4 viikon päästä uudelleen tule kanavalle. Hyvä katsoja, sinä joka olet kokenut, että tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 10077. Tai voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita myös maksun saaja sekä viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.